Some on nuorten itsensä etsimisen ja ilmaisun alusta. Somessa nuoret ilmaisevat itseään ja muodostavat identiteettiään myös seksuaalisuuden osalta. Seksuaalinen itseilmaisu somessa on jokaisen oikeus, eikä siitä tulisi moralisoida. Toisaalta somen kuvasto luo nuorille paineita. Aikuisen tukea tarvitaan niiden kanssa pärjäämiseen. Nuorten tulee tietää oikeutensa somessa. Nuoren on hyvä oppia tunnistamaan tilanteet, jotka ovat seksuaalista häirintää. Muista, että sosiaalisen median riskeistä puhuttaessa puheen ei tulisi kohdistua vain tyttöihin. Suuntaa sen sijaan keskustelu kaikille, sukupuoli-identiteetistä riippumatta. Miten mediakasvattaja voi tukea nuoria somessa? Turvallinen keskustelu ja yhdessä ihmettely toimivat aina. Mediaseksin lukutaitoa nuorille oppaan materiaaleista löydät käytännön harjoituksia somen seksuaalisten sisältöjen käsittelyyn.